Usko pois, mun ehdotuksessa on järkeä. Mutta kun mä haluan, että Miro saa parhaan mahdollisen koulutuksen. No sen se saa varmasti paremmin täällä kuin jossain elitistisessä snobikoulussa. Ei lasta voi riepotella koulusta toiseen. Miro on nyt herkässä iässä ja tarvitsee turvallisuutta ja pysyvyyttä. Noi asiat Miron elämästä nimenomaan puuttuu, kun se elää yksin Englannissa. Mä oon varma, että se keskittyy siellä enemmän kaikkeen muuhun kuin kouluun. No mä pyydän rehtoria pitämään sitä silmällä. Joo. Yksikään rehtori ei voi olla perheen korvike. Niin. Jos Miro asuisi täällä, me kyllä vietettäisiin paljon enemmän aikaa yhdessä. Mua ihan tosissaan pelottaa, minkälainen ihminen Mirosta on kasvamassa. Hyvä on. Muuttakoon Helsinkiin. Sä suostut. Sä olet oikeassa. Meidän pitää olla enemmän mukana Miron elämässä. Tää on varmasti hyvä ratkaisu. Eiköhän me yhdessä saada kasvatettua Mirosta ihan kunnon mies. Missä Miro sitten oikein asuisi? Äitinsä kanssa. Ja musta tulisi joku äitipuoli vai? Mä en tiedä, onko musta sellaiseen. No, enhän mä sitä sulta pyydä. Mä vaan haluan olla lähellä poikaani. Ja Isabella haluaa olla lähellä sua. Kohta teillä on vanhempainiltoja, joulujuhlia, koulun myyjäisiä ja ties mitä. Isabella nyt ei saisi joulun myyjäisiin, vaikka sillä maksas. Mun pointti nyt vaan on se, että Isabella tekee vaikka tikusta asiaa, että se saa viettää aikaa sun kanssasi. Ei tässä ole Isabellasta kyse, vaan Mirosta ja Miron kasvatuksesta. No siinä sulla riittääkin savottaa. Vaikka kiva poikahan Miro on. Miro ei tainnut antaa kovin hyvää ensivaikutelmaa itsestään. Sä sen sijaan paljastit kaikille todellisen ihanan luonteensa. Mirosta on tullut jotenkin niin koppava ja röyhkeä. Siinä ei varmaan vaan kouluvaihdot mitä auta. Mä uskon, että vanhempien esimerkki on juuri se, mitä Miro nyt tarvii. Kuinka vanha tää konsoli oikein on? Annat nyt olla. Niko, Jenni kertoo, että sä oot huomenna menossa tutustumaan sun uusiin koulukavereihin. Joo, meillä on järkätty sellainen tapaaminen. Eiks toi Matikka-lukiokin on vähän niin kuin sisäoppilaitos? Miro voisi antaa sulle hyviä vinkkejä. Mä laitan Mirolle pedin tonne sun huoneen lattialle. Joo, mä tuun auttaa. Oi, että sisäoppilaitokseen. Sulle tulee vielä äiti ikävä. Vai niin? Tiedätkö, kun mun luokalla oli yksi kundi, jolla on ollut 3 vuoteen yhtään kaveria. Mieti, 3 vuotta yksin. No miksi sä et alkanut sen kaveriksi? Se oli täys luuseri. Tosi säälittävä tapaus. No mut hei, onneksi sä oot ihan erilainen. Otat sä kahvia? Ei kiitos, mä join jo kotona. Mikäs ihmeen perheneuvottelu täällä taas? Juuri sellainen. No mitä? Me ollaan päätetty, että sä muutat Suomeen ja aloitat koulun Helsingissä. En ikinä. Kyllä. Äidillä se ei ole enää varaa maksaa sun koulumaksuja. Mut sulla on. Mä en halua maksaa tyhjästä ja niin kuin tiedät, mä olen alusta asti ollut sitä mieltä, että se koulu on sulle ihan väärä paikka. Sano nyt jotain. Isä päättää. Mun rahavarat tosiaan on vähissä. Mä soitan koululle ja pyydän lähettämään sun loput tavarat. Sä muutat tänne äitis luokse. Puhu nyt tuolla jotain järkeä. Ei tää nyt näin voi mennä. Miro kulta, tää nyt on paras vaihtoehto tässä tilanteessa. Eikö se ole kivaa? Me voidaan viettää enemmän aikaa yhdessä. Otetaan vaikka semmonen perhevuoro tennisklubilta. Vai mitä, Jarkko? Joo, aivan. Sä niin kadut tätä vielä. Mennäänkö yhdessä syömään sitten, kun Miro on tullut suihkusta? Mun pitää mennä töihin. Yritä sä vielä puhua sille, mulle se vaan kiukuttelee. Hyvinhän sä tilanteen hoidit. Miro suuttui, mutta se oli ihan odotettavissa. Meidän pitää yhdessä auttaa Miroa sopeutumaan tänne. Kyllä me onnistutaan. Me ollaan hyvä tiimi. Ollaan aina oltu. Mitä sä nyt? Miro voi nähdä. Ai, että sen vanhemmat suutelee. Me ollaan erottu. No ei se sua ennenkään ole estänyt. No se yksi kerta oli vahinko. Ei 2 aikuista ihmistä päädy vahingossa saman peiton alle. Mä en halua enkä aio pettää Sallaa. Selvä. Mä yritän muistaa.
Hei Miro, tuu vaan sisään. Eikö Jarkko tullut sunkaan yhtä matkaa? Ei. Okei. No. Mites teidän perhepalaveri sujui? Oletko säkin nyt sitten muuttamassa Pihlajakadulle? Joo. Se on mukavaa. Mekin voidaan sitten tutustua paremmin. Mä oon just lähdössä töihin, mutta sä voit toki jäädä tänne. Jääkaapissa on ruokaa ja... Mä tilaan mieluummin pizzaa. Ihan miten vaan. Ootko kotonas? Niinhän se on näköjään ootkin. Ja oot sä muuten tietoinen siitä? Faija on pettänyt sua mutsinkaan.